Hei, tervetuloa taas Pääty TV-haastatteluja pariin, ja meillä on tällä kertaa jopa kuvausluvatkin on täällä kunnossa, toisin kuin eräillä. Joo, meillä on tällä kertaa Tuomas Kansikas täällä vieraan. Tervetuloa, Tuomas. Kiitoksia. Mitäs kuuluu? No, voisi tietysti parempaakin kuulua, kun eilen hävittiin peli, mutta muuten ihan ok, että tänään jo harjoiteltiin ja pyrittiin nollaamaan sen. Joo, siitä pelistä nyt ei varmaan sen enempää tässä kannata jutella. Mutta mitäs toi alkukausi on ollut muutenkin vähän, mitä mä sanoisin, ailahtelevaista ja niinku, ei ehkä peli ollut ihan sitä, mitä on. Ei varmaan HJK:n organisaatiossa niin pelaajat ja valmennus ja muut taustat tietää sen, että me pystytään parempaa ja me odotetaan parempaa. Että siinä mielessä kukaan ei varmaan niin kuin hypiriä musta tämän alkukauden osalta, mutta että niin se oli viime kaudellakin. Meillä oli vaikea alkukausi ja se otti vaan oman aikansa se uusi juttu. Että meillä on nyt niin sanottu uusi projekti tässä näin ja siinä on tiettyjä kasvukipuja, mutta toivottavasti me saadaan niin kuin voitettua. Siinäkin ehkä tuntuu se, että kun 4 mestaruutta putkeen, niin jengi on tottunut vähän liian hyvää ja ehkä unohtuu se, että on niitä ongelmia ollut tässä aikaisemminkin kaasun. Niin, se voi olla näin. Se voi olla näin, että ne edelliset mestaruudet nostaa tietysti riman tosi korkealle. Totta. Ja niin se pitää mennäkin, että odotetaan huipputuloksia niin kuin kaudesta kauteen. Mutta meillä on tiettyjä ongelmia ollut pelaamisessa ja kysymys on nyt, että miten me ratkaistaan ne. Joo. Mitäs mä pitäisi sanoa, niin kuinkas vaikea se on istua siellä penkillä, kun tuntuu, että ei joukkueella ihan kulje ja varmaan haluaisi auttaa enemmän? Tai siis sillä, että niin. No joo, henkilökohtaisesti tarvii erottaa tosissaan, miten joukkueella menee ja mikä henkilökohtainen alkukausi on ollut. Ja siinä mielessä oma alkukausi on ollut pettymys. Totta kai mä oletin suurempaa roolia mä edelleen kaipaan sitä suurempaa roolia. Että se penkille istuminen raastaa joka kerta yhtä paljon. Se on valmentajan päätös ja totta kai sillä mennään ja kunnioitetaan sitä, mutta että mä yritän treenata hyvin ja pitää itteni niin hyvässä kunnossa, että sitten kun se mun paikka tulee, niin mä oon valmis siihen. Että on tossa jotain pelejä tullut tällä kaudella, mutta odotuksiin nähden niin kuitenkin vähemmän kuin olen ajatellut. Itse asiassa kyllä musta tuntuu, että aika moni muukin on ollut ehkä vähän siitä ihmeessä, että rotaatio loppuun, kun se on aika vähän suhteessa, että pelejä on ollut aika tiiviseen tahtiin, mutta No joo, valmentajilla on ollut erilaisia systeemejä, että Antti käytti isompaa rotaatioa kuin Siku ja nämä on valmentajatyyppikysymyksiä, miten he haluaa sen muodostaa sen avauksen. Joo. Ei siitä se enempää, valmentaja päättää, ketkä pelaa. Kyllä, just näin. Siihen ollaan tyytyväisiä. Yes. Hei, sä teet futiksen ohjelma myös ihan siviilityötä, niin mitäs näette yhdistäminen niin kuin toimii? Onko se kuinka vaikea? No, futiksen ehdoilla mä oon mennyt kuitenkin. Okay, mulla ei yhtään poissaolo futiksesta ja pelipäivinä en tee töitä ja tällä tavalla. Tarvii kiittää mun toista työnantaja DHL tästä, että tällä joustavuus on mahdollista. Yeah. Siinä mielessä se on onnistunut hyvin. Totta kai se välillä pitää kiireisenä, mutta se on mun koulutusta vastaava homma ja mä haluan sillä tavalla niin kuin vähän valmistautua tulevaan, kun enemmän pelejä on takana kuin edessä, sanotaan näin. Tämä yhdistelmä on sopinut mulle ja silloin kun Antilta mä tätä aikanaan kysyin, että onko mahdollista, niin mä väitän, että mun peliesitys jopa parani tästä johtuen, tässä tarvii muistaa, että mä en suosittele tätä Joel Pohjanpalolle, joka menee Eurooppaan ja ammattilaiseksi ja kaikkeen, mutta että sitten kun on 30 korvilla vaan jätkä, niin sitten aika moni miettii jollain tavalla sitä tulevaa elämää myös sen peliuran jälkeen, niin tämä on mun ratkaisu hyvin se on toiminut, mutta niin kuin sanoin, niin futiksista mulla ei ole poissa. Itse asiassa tuosta minun pitikin kysyä, että sulla on sit periaatteessa vähän niin kuin, tästä on nyt ollut jonkun verran juttua ollut näitä veikkausliigapelaajia, jotka nyt on jäänyt ilman duunia ja vähän niin kuin tyhjän päällä, ihan niin kuin nuortakin jengiä, niin sulla on sitten uran jälkeiset suunnitelmat aika tiedossa ja niin edelleen.
vaikka niin, se nyt lopussa vielä on. Niin, joo, kyllä siinä mielessä on selvillä, mutta tässä tarvii muistaa kuitenkin koko ajan se, että vaikka mä toki ajattelen sillä tavalla koulutuksilla ja muulla tällaisilla pidemmän päälle, mutta että pelaajana tarvii elää sit kuitenkin sitä hetkeä ja sitä päivää ja klubin seuraavaa treeniä ja klubin seuraavaa peli, että siinä mielessä en mä halua haahuilla niin ajatuksen liian pitkälle, että tuossa on MyPa keskiviikkona vastassa, että se on seuraava etappi, että niin. itse asiassa tuossa tuli mieleenkin, että MyPa seuraavaksi vastassa, niin tuossa joku teki semmoisen havainnon, että jotenkin ehkä omassa päässä sä oot vielä mypalainen. Tiedon tavallaan, että mä en tarkoita sitä pahalla missään nimessä. Joku sen teki nyt havainnon, että niin sä oot oikeastaan pelannut enemmän, tai siis pidemmän aikaa jo klubissa, kuin mitä sä oot pelannut MyPassa. Mä havahduin siihen itsekin tuossa joku aika sitten, että mä pelasin MyPan edustuksessa 4 kautta. Niin. Ja nyt tää on jo 6. kaus HJK:ssa. Nopeasti ne vuodet menee. Niin, kyllä. Joo. Hei, sä viittasitkin oikeastaan tuohon koulutukseen. Mä kävin vähän sen verran vakoilemaan sua tuolta. Sä oot ollut tuolla Lappeenrannan teknisessä korkeakoulussa. Niin kerro meille joku hauska teekkarijuttu. No, mä luin kauppatieteitä siellä, että okay. Me katsottiin vähän sivusta niitä teekkareita siellä, mutta vappu oli aika pitkä, sen mä muistan. Joo. Teekkareiden vappu kesti siellä 2 viikkoa ja sitten me katsottiin vähän sivusta, että miten ihmeessä jaksaa. Joo. Niin sähän oot tosiaan tuossa pelaajayhdistyksessäkin. Joo, vuoden verran toi. Kerro jotain siitä, se on ehkä vähän niinku. Joo. Oliko vuosi sitten, niin Haapalan Teme niin kuin pyysi mua siihen mukaan ja hän oli vähän niin kuin jättäytymässä siitä pois, kun aktiiviura loppui Temellä, niin vuoden verran on siinä ollut mukana ja Tihisen Hannusta johtaa puheenjohtajana ja Markus Juholasta niin kuin toiminnanjohtaja. Se on kehittynyt Suomessa ja se on pelaajille tosi tärkeä, että on joku instanssi, joka ajaa pelaajien asiaa. No. Että on se sitten mikä asia tahansa, että peliolosuhteista ja matkustamisesta tai työttömyysturvassa vaikka tai sairausvakuutuksesta tai joku tällainen, niin pelaajat on niinku yhdessä. Ja Suomessa sen rooli on ollut pieni, mutta se on kasvamaan päin ja se on erittäin vahva toimija niin kuin Pohjoismaiden muissa sarjoissa, pelaajayhdistykset Englannissa, Keski-Euroopassa, niin mä en näe mitään syytä, miksi tämä trendi olisi joku muu Suomessa. Että mä uskon, että se tulee pelaajayhdistys olemaan koko ajan vahvempi toimija suomalaisessa jalkapallokentästä. Että se, että mitä ne pelaajat sit haluaa ajaa, niin mä en ota siihen kantaa, mutta että jos joku asia pelaajat kokee erittäin tärkeäksi, niin meillä on kanava, minkä kautta me voidaan toimia. Totta. Ja tässä ainakin, näin ulkopuolelta on tullut semmoinen fiilis, että ne pelaajien oikeudet ei välttämättä ole aina ihan niin vahvat kuin mitä ne ehkä voisi olla. Tai siis verrattuna niin normaaliin työntekijään. Niin kuin. On joo. Siinä on erilaisia juttuja. Puhutusti on erilainen urheilu. Pelaamisesta ei kerry eläkettä. Se on aika iso juttu. Silleen, että jos joku pelaa 10 vuoden uran ja toinen on jossain perushommissa sen sama 10 vuotta, niin eläkkeessä on toisella aikamoinen etumatka. Ja tämmöisiä kutaaja ei 25-vuotiaana paljon mieti, että miettii se, että paljon tilin rahaa ja tällä tavalla, mutta että pelaajayhdistys voi saada tämmöisiä asioita, mitkä ehkä sitten niin kuin edistäisi pelaajien tulevaisuutta myös. Joo. Mitäs täältä käskettiin kysyä sulta? Niin ainakin semmoista kysyttiin, että mikä se on ollut uras tähtihetki tähän mennessä? Mä sitä vähän pohdin kanssa, että minkälaisia kysymyksiä tuossa tullaan, ja toi oli yksi niistä. Ja tähtihetkenä ehkä mä muistelisin 2011 kaus kokonaisuudessa. Yeah. Silloin itse olin kuitenkin isossa roolissa ja meillä oli tosi hyvä joukkue silloin. Me varmistettiin mestaruus tosi aikaisin syksyllä ja se oli semmoista niin kuin aikamoista laskettelua mun mielestä tietyllä tavalla. Siinä vaan mentiin pelistä toiseen.
Ja kaikki sui vähän kuin elokuvissa, ainakin jälkeenpäin muistelen. Mä en muista, siis kyllä mä uskon, että toi on semmoinen kausi, minkä jokainen klubia seuraava niin kuin muistaa, että huikea jengi ja huikea peli on hetkittäin. Siellä on tietysti yksittäisiä pelejä, niin kuin nousee totta kai europelit, mutta siellä oli muistaakseni semmoinen myös joskus ennen juhannusta, niin Tepsiin lyötiin 6-0. Tuossa Soneralla nyt tehtiin Interille sama tänä vuonna, mutta kuitenkin sillä kaudella se tuntui, että peli oli aika helppoa ja meillä oli hyvä joukkue ja mestaruus, kappi ja sitten vielä hyvät europelit, niin sanotaan, että se vuoden mä muistan. Niin kuin ehkä. Joo, kyllä se nimenomaan näytti just niin kuin helpolta se peli, että se meni vähän niin kuin itsestään. Kyllä. Semmosta kyseltiin kanssa, että mikä se on kovin ja vaikea vastustaja, ketä vastaan sä oot joutunut pelaamaan urassa aikana. No siinä varmaan viitataan ehkä noihin europeleihin, niin sanotaan, että se Farfan siellä Schalkessa se oli kovin. Siinä varmaan, tai jossain vaiheessa tarvii olla niinku rehellinen, että siellä oli parempi kaveri. Sinä päivänä ei ainakaan niinku taidot riittää. Joo. Itse asiassa kysyttiin semmoista, kun sä pelasit Mypassa vielä, niin muistatko vielä miltä tuntuu, kun sä joudut Genelin karuselliin Anjalan koskella? Älä syytä mua, mä vaan kysyn. Joo, totta kai. Kyllä mä muistan niitä pelejä, kun pelattiin niin kuin HJK:ta vastaan Myllykoskella. Ja kyllä HJK oli aika kunnioitettava vastustaja meille ja Genelli muun muassa oli hankala pelaaja. Kyllä ne muistossa on. Itse asiassa oli ehkä vähän tuosta puhettakin jo. Sä oot kuitenkin aika monta kautta niin kuin Veikkausliiga laitapakki eliittiin kuuluneena. Niin onko tätä missään vaiheessa ollut mitään virityksiä niin ulkomailla tai onko se ollut lähtö lähellä? Oli joo. Silloin oli varmaan kaikkein lähempänä 2007-2008, kun siirryin HJK:hon. Että mulla oli useasta Veikkausliigaseurasta sopimus edessä ja valitsin HJK:n silloin ja mä kävin silloin 2007 Southamptonissa testissä ja se ei poikinut sopimusta, vaikka heidän pääskautti puolsi mun jäämistä, mutta manageri otti sitä kokeneemman kaverin siihen ja sitten on jotain Jurkodenit pyytänyt testillä aikanaan, mutta konkreettista paperia ei ollut edessä, mutta se on se mun unelma ehkä, mikä jalkapallouralla ei toteutunut. Vielä. niin mun piti itse semmoista kysyä, että sä oot tuolta Valkealasta. Joo. Valkealasta, niin kerro meille jotain Valkealasta, koska musta tuntuu, että aika monelle stadilaiselle se edustaa vasta huoltoasemaa matkaa tuonne Vekrajärvelle. siinä oli aika jo hyvin. Varmaan Vekrajärven varuskunnan tietää aika moni. Valitettavan moni. Se on se huoltoasema siinä. Mutta siellä on kirkonkylä vieressä ja tällä tavalla pieni paikka Kouvolan kupeessa. Ehkä minkä mä haluaisin tuoda siitä esiin on Repoveden kansallispuisto. Okay. Eli siellä on todella hienot tällaiset järvimaisemat ja kallioita ja siellä on sellaisia vaellusreittejä ja tämän tyyppisiä, että ehkä se luonto on se, minkä mä siitä Valkealasta haluaisin tuoda esiin. Siinä vinkkejä siis kesämatkailuun tälle kesälle. Kyllä. Niin itse asiassa mä pidin semmoista oikeastaan kysyä, kun mulla on tuommoinen kotkalainen kaveri, niin sä vähän puhuu, että Kymenlaakson derbyt olisi jotenkin niin kuin iso juttu sun muuta, niin onko ne nyt oikeasti verivihollisia tai jotain? Ja kyllä ainakin silloin oli, kun Kotka oli liigassa ja sitten Mypan kanssa mentiin sinne, kyllä Arto Tolsa Areena oli täynnä ja kyllä siinä oli ihan erilainen fiilis kuin muissa peleissä, että en tiedä. Onko Pohjanmaan derbyt nyt samanlaisia, mutta että tietysti tarvii muistaa, että puhutaan niin kuin Suomen mittakaavasta, että ei täällä nyt ole 50 000 päisiä yleisöjä derbyssä ja muuta, mutta siinä mittakaavassa niin se oli erilainen peli ja kyllä se ihan hieno derby oli pelata sekin. Eli sä periaatteessa
vihasit Teemu Pukkiin, kun se pelasi täällä. Joo, kyllä. Joo. Kyllä. Okei, okay. Hyvä tietää. Temelle voi sanoa näin. Yes. Itse asiassa tää tuli tämmönen vähän ehkä koulutukseenkin liittyvä juttu. Herman käski kysyä tällaista, että niin, et se kaipaisi syväanalyysiä Myllykosken paperitehtaan sulkemisen sosioekonomisista seurauksista. Onko sinulla heittää jotain tiukkaa analyysiä? Joo, ei mulle ehkä syvällistä analyysiä tähän ole, mutta mun läheisiä ihmisiä ei ole ollut siellä töissä tai missään paperitehtaassa siinä, mutta toki tuttuja on ja jalkapallon kautta tuttuja, niin niillähän se oli sosioekonomisesti aika hankala juttu. Mutta ne on varmaan monimutkaisia ratkaisuja. Niitä on tässä vaikea purkaa tai ei sitten löytyisi vastauksia niihin, että miksi näin käy. Yes. Mitäs muuta? No varmaan itse tähän väliin. Tuo Vallu oli tosiaan viimeksi, niin se käski kysyä, että mikä se on mustan lippalakkisi tarina? Joo, mä oon saanut kopissa kuittia jonkun verran, kun mulla on sellainen musta lippis, missä mä tuun välillä Teemme väittää, että mä käyn ajaa bussivuoroja aina se päässä tuolla. se on se tarina, että ei siinä sen kummempaa, ihan normaali kaupasta olisi tullut lippis, mutta okay. Teemme mielestä bussikuskin hattu. Ylpeänä mä sitä silti kannan, en mä sitä ole niinku piilotellut senkään jälkeen. Hei muuten, sitä mun piti kysyä vielä, että onko koskaan itse joutunut massa jenkkifutistaklauksen kohteeksi? En vastaavanlaisen taklauksen kohteeksi, en ole muuten. Mä haluan vaan tähän väliin sanoa, että niin Pääty TV supports Masse. Se oli hieno taklaus. Mut hei, en mä tiedä oliko meillä mitään se kummellisempi tässä, niin ketä sä haluisit, että me kiusataan? No mun mielestä toi Mattilan Sakke on sanavalmis jätkä ja siitä voisi tulla hyvää juttua ja tarinaa tähän näin, että jos Sakke pyydät seuraavaksi. Joo, onko sulla jotain kysymystä hänelle? Vallu kysyy lippiksen tarinaa, niin mä voisin kysyä Sakelta semmoista Adidaksen tennareitten tarinaa, mitkä mun mielestä on sateenkaaren väreistä, joka väreissä siellä kopissa, että okay. Sakke voisi kommentoida niitä sitten. Joo, me jäädään odottelemaan siitä. Hei, itse asiassa, mun piti muistaa mainostaa, että me ollaan Gringos Logosissa. Meni mainokset perille. Hei, kiitokset Kanu, hyvää kesää ja tsemppiä matseja. Kiitos.